Okei, joten tänään mä ajattelin lopettaa Robloxin, koska mua oltiin kiusattu täällä, skämmätty ja oltiin ilkeitä. Niin se on se syy, että miksi mä lopetin. Mut jos joku teistä haluaa mun käyttäjän, mä voin antaa tähän käyttäjäsi tunnukset. Mut muistakaa sitten, kun tulee 1 miljoona tilaajia, niin sit mä teen face revealin mun kaverin kanssa. Ja mä oon välillä se, joka kuvaa näitä videoita ja editoi. Ja mun yksi kaveri, se omistaa tän itse kanavan. Mut mä yleensä haluan editoida nää, niin mä saan. Mut silti, koittakaa pysyä sentään varovaisina. Ja niin jos te ette ikinä enää näe mun käyttäjää jos mun käyttäjä ei näy enää Robloxissa, se meinaa sitä, että mä oon käyttäjältä pois ja poistanut Robloxin. Mut jos mun yksi kaveri Iita kattoo tän, niin mut jos jotkut teistä sanoo, siis tietää kuka mun kaveri Iita on, niin mua ei kiinnosta kerrottako sille tästä mitään, vai ettäkö. Mut silti, jos se näkee tän, niin oikeesti jos te oikeesti haluatte mun käyttäjän, te saatte sen, mut nyt siitä mun pitäisi ladata kumminkin tää Roblox takas, kun mä oon poistamassa tätä Robloxia. Ja sit mä voin laittaa teille sen käyttäjätunnuksen. Niin, että niin. Sanokaa kohta heippa Robloxille. Sanokaa heippa Robloxille. Sanokaa heippa Robloxille. No, nyt. Mä voin todistaa, että se ei ole täällä, koska tossa sitä ei näy. Niin. Mut muistakaa tsekata mun TikTok-kanavakin. Sen nimi on Koiruli. Niin, please seuratkaa. Mut jos haluatte, että mä teen paperilohikärmän videoita, niin mä voin tehdä niitä teille.
jos te haluatte. Niin. Mutta nyt, heippa.